Riding on the lofty night, killing my loud bird, shitty customs, we ride with the crowd. Stairs, cars, slam, throwing sparks on the side. Custom bikes, raw ink, skill, roll by, subscribe. Joo, nää on näitä. Eli seuraavana agendanahan meillä olisi kättystä syömeen irrotus ja moottorin vaihto, koska kävi noin. Turhan paljon alkoi supsuttelee tuota sinistä savua tuossa kaasutellessa, kuten tuosta edellisestä puhelimella kuvatusta videosta näkee, niin päädyttiin siihen, että Taijama vaihtaa koko moottoria ja vaihtaa samoilla vauheilla 5-vaihteinen vaihelaatikko, niin tämä ei ehkä huutas niin helvetisti ajaessa. Ja Toni on tosi innoissa, niin turpotetaan tämän mahdollisesti nyt samalla. Kaikki hilut on valmiina. Ei muuta kuin vetoja seuraavaksi. Tässä on nyt niin ollaan otettu sieltä laturit ja startit ja pelit ja rensselit irti, eli periaatteessa ja vetaarit irti ja kaikki tuolta noin näin niin seuraavaksi periaatteessa pitäisi puottaa tuonne alas, tai no sitä ennen nostaa koria ylös, että kone mahtuu menneen alas, ja niin, sitten laittaa uutta konetta pirttiin. Mahdollisesti, ehkä toivottavasti mahdollisesti tämä onnistuu tämä homma. Sua nähdään. 2 hours later. Nesteitä tuossa lasketteli vähemmäksi, niin tuon näköistä nestettä, niin minusta tuntuu, että tuo järjestelmän saapi putsata tuolta tai lähintopaisunta säiliön tieten, mutta terveen näköistä lälliä, että. Tässä öljysihtiä Toni alkoi käymään läpi. Se tuolta kaivelee niin sieltä löytyy tämmöisiä kaikkia pientä kivaa ylläriä tuolta sihtin niin sisältä tuolta. Ja sihtinhän pitäisi olla niin viimeisen päälle puhdas, niin saa nähdä, myytiinkö tässä, vai tuliko ostettua monella kympillä paska. Ja nimenomaan kympillä. Nyt ei ole 100 asiaa liikkunut, niin sinänsä ei harmita, mutta turhaa työtähän tämä on, jos tuo moottori on paska. Saa nähdä. Mielenkiinnolla katsotaan, että mitä sieltä vielä löytyy sitten. Mitä pitemmälle tää homma etenee tässä. Niin uusi tässä juupituupin maailmassa, että eihän sitä muista kuvata näitä juttuja, niin siellä on nyt moottorin nostimet viriteltynä ja oikeastaan alkaa olla aika lailla kaikki, paitsi moottori irti siitä, että se voisi nostella pois. Niin seuraavaksi nyppäämme moottorin vithuun ja täällä onkin uusi möllykkä odottelemassa paikalleen pääsyä. Semmonen, ja siellä olisi 5-vaihteista vaihelaatikkoa ja siellä on putkea ja siellä on tämmöiset hienot mutarenkaat kättyy ja niin, eikä siinä se mitään ihmeempää, että älä mä tärskäyttele kone pois ja 12 seconds later. Kovin on tyhjää meillä täällä. Siinä se möllykkä on, sieltähän se karkasi ja Toni tuopi tuolta toisen möllykän, niin päästään tuosta ottamaan suurin piirtein käyttökuntoisia osia tuohon vehkeeseen tuolla. Se olisi niin seuraavana tässä sitten näin. Niin, katsotaan, jos me huomiseksi saisi jonkun standin tälle vehkeelle, niin saisi niin laittaa sen standille sitten, niin se helpottaisi huomattavasti. Ting. Jos tosiaan saisi tuosta otettua esimerkiksi jakopäähiluja irti, sitten tuolta ottaa laatikko irti ja vesiletku ja mitään muuta kaikkea me menisi sitä ottaa talteen, mutta siis kaikkea mahdollista otan siitä vanhasta motista talteen, mitä voi hyödyntää. Katsotaan mitä tästä tulee. Kauhean väsyy kyllä, kello 10 illalla. Perkele. Au niin. Enää kampia polttoainepumpusta. Tuo kannake siinä, kyllä siitä voi. No ei se hirveästi enää tunkin päällä. Silleen pippelin verran. Eli 25,5 senttiä. Vittu. Mitä? Tilanne on vittu. Joo. Se on tommonen pitkä salskea mies, niin kurkkaatko näkyykö tuolta pultin päätä? Mihin sun tästä pitäisi niinku saada liikkumaan? Sinne. Sinne? Tuntuu, että se on siellä, mutta ei se ole Siis siellä. se pitäisi tuolla kierre onkin täällä, missä onkin, niin sieltä pitäisi tulla. Juu. Se on tää kone on itse asiassa vikaa, tää on ihan vinoosa. Niin mäkin katsoin, että tänne päin pitäisi niinkö. Ja laatikko pitäisi saada tuonne päin. Eli niinkö tästä niinkö näin päin? Periaatteessa. Vähän vielä kyllä. Jaha. Älä hyvää mies. Mutta ihan hyvin, 12 minuuttia sitten loppunut työaika, niin me ollaan jo saatu koneen paikan.
Kyllähän Sipi tuu hattaille. Siellä on uusi kone jo pirtissä, niin kyllä me lauantaina tällä lähdetään liikenteeseen, että toivottavasti ainakin. En tiedä toimiiko tuo kone edes, mutta siellä se pikkuhiljaa pötköttelee paikallaan, niin eiköhän tämä tästä vielä iloksi muutu. Niin, nyt olisi uusi moottori siellä paikallaan ja 5-vaihteinen vaihelaatikko. Näyttääkö toi jotakin vähän sumuiselta, kun mä kokeilenpa tuossa vähän putsata. Noin. No ei varmaan paljon parantunut. Niin, 5-vaihteinen laatikko nyt siellä paikallaan. Testataanpa ilman mitään säätöjuttuja, että sattuisiko sieltä löytymään 5 vaihetta. Minua vähän jännittää kyllä, kun tää on pukkien päällä täällä. Niin istuin tänne sitten kumminkin. 1, 2, 3, 4 ja 5. Oh helvetti. Vähän se vaatii säätöä tämä keppi, mutta... Ja pakki oli tuolla. Mihin se meni? 1, 2, 3, 4 ja 5. Huolestuttavaa vaan tuolla löytyi 6, mutta niin. 1, 2, 3, 4, 5. No se varmaan hyppää 3 tuossa. No, en tiedä. Edellisessä laatikossahan ei sinänsä ollut mitään vikkaa, mutta tämä huutaa niin mahdottomasti 4 vaihteella tietenkin tämmönen vekotin, niin sen takia 5 vaihetta lähdettiin hakemaan. Mutta kello on nyt 20:01 yöllä, niin taidamme huomenna jatkaa sitten. Että käydään kotona hetki nukahtaa ja jatketaan aamulla harjoituksia. Niin me tehdään. Näinpä saadaan niin minun reaktio tästä nauhalle. Katsotaan, että tuleeko itku ja parku vai... No, onko tässä on ratti? Kaikkea hullua siinä. Jaha. Perkele. No niin, leikitäänpä, että kukaan ei nähnyt tuota äskeistä. Niin. Joku piuha siellä on vituillaan. Näemmä. Eipä mitään. Uusinta yritys. Ties kuin monetta kertaa kylläkin, mutta oli startin piuhat tuolla väärinpäin. Mutta jos se on ehkä vapaalla. Oho, kaikkea sitä. Uskallaako tärrätä? Uskallahan. Ja akku tyhjä. Voi vittu. 2 hours later. No niin. Siellä on boosteri kiinni. Ja otetaanpa uusiksi. Jännä äärellä. Mikähän ääni tuolla? Huomattavasti terävämmin se ainakin yrittääkään, tai ei yritä vielä, mutta starttaa huomattavasti terävämmin kuin aikaisemmin, niin sehän on hyvä juttu. Nyt alkaa loppua akku. Annamapa laata akkua sen aikaa, että laittelen tuohon loput osaa kiinni. Se kumminkin pyörittää, niin ei sen nää kaukana. En tiedä näkyykö, no näkyyhän se tietenkin. Mutta joo, se ekat savuut päästi jo ainakin. Niin. Vittu mikä paska. Ei muuta kuin Lelle, kuule meet uudestaan ja starttaappa, niin katsotaanpa miten tämä... Miehän tälle kuolee. No voi. Älä. Vittu. Mä annan avaimesta äläkä viiksestä.
Kokkailepa uusiksi. No niin, lähtihän se. Toivoa on. In the Monday lobby night, killing my loud bird, shitty customs, we ride with the crowd. Stairs, cars, slam, throwing sparks on the side. Custom bikes, raw ink, skill, roll wide, subscribe.